ocean, the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. Moikka kaikki katsojat! Ja tervetuloa Fanikitti LPS:n uuden videon pariin. Tänään mä aion opettaa teille, miten voi tehdä näitä ihania koruja, mikä mulla nyt on kaulassa. Joo, ja nyt mä näytän seuraavaksi, että mitä sä tähän kaulakorun tekemiseen tarvitset. Sä tarvitset lajitelman tällaisia erilaisia helmiä. Tällaista metallista tai kuparista lankaa. Ja sakset. Ja sit sä tarvitset tällaisen hammastikun tai mikä vaan tämmönen tikku käy, mikä levenee tänne piteen pituussuuntaan. Okei, eli aloitetaan. Eli aloitetaan sillä, että avataan tää, niinku, otetaan tässä tätä lankaa ja otetaan tällainen ihan sopivan pituinen niinku pätkä. Tai, no mä en nyt osaa kuvailla mikä on sopivan pituinen, mut tällainen niinku riittävästi tästä. Sanoisin, että noin 20 senttiä vähän päälle, ehkä 25 senttiä. Ja katkaistaan se näillä saksilla. Tällään. Tän seuraavan kohdan voi tehdä kahdenlaisesti. Eli sä voit tehdä siitä tällään valmiiksi pitkän, niin kuin mä. Tästä niin kuin, kun me nyt kiertetään tää tällään, että tähän tulee tämmönen niin kuin reikä. Tämmönen. Niin, tää voi tehdä sillä, että teet tällään pitkäksi tai sit sä sen täältä tosi alhaalta. Mut mä nyt täytän, miten tää voi tehdä pitkänä, ja selitän sitä myöhemmin. Eli mä zoomaan tähän nyt. Tää kamera tarkentaa tosi huonosti. Eli tähän tehdään tämmönen tosi pieni silmukka. Ja koska te ette voi tietää mun sormien kokoa, niin mä otan tämän petsin tähän viereen. Eli jos vertaatte petsin silmään, niin tämän kokoinen. Eli tosi pieni saa olla. Sitten lähdetään pyörittämään tätä ketjua tähän ympärille. Anteeksi tää huono tarkennus, mutta kyllä te varmaan täysitte. Ja suurin piirtein tällainen pätkä. Ja muistakaa tehdä tässä sellainen tarpeeksi tämmönen auhinainen, että älkää puristako sitä sellaiseksi suoraksi, koska tää on se stoppari niille helmille, että ne helmet pysyy tuolla. Ja tätä voi vielä vähän sen matkaa pyörittää, jos haluaa. Ja sit kun on pyörittänyt, niin tää ylimääräinen katkaistaan tästä tosi läheltä. Ja tää on tosi vaikeeta katkaista tämmönen. Noniin. Eli kannattaa olla tosi varovainen, tää ei katke ihan samalla tavalla kuin naru. Voi kamalla tää tarkentaa tasoista. Noin. Eli tälläin. Sitten otetaan seuraavaksi näitä helmiä. Ja valitaan näistä mieluisia. Ja mä suosittelen, että ei kannata ottaa hamahelmiä. Tai sit mitään kauhean isoja helmiä. Mä nyt yritän poimia niin kun, no tällaisia esim. Ja nyt taas tää petsi tähän. Eli tätä isompia ei kannata ottaa, koska ne karkaa tosta. Tai sitten niin kun, tai sit vaihtoehtoisesti tästä perhona. Niin sitten tästä niin kun kierukassa tai tästä voi tehdä sit vaihtoehtoisesti vähän leveämmän. Mut joo, eli valitaan näitä ja näitä voi siirtää pienemmällä asteella jos haluaa ja mä en nyt jaksa siirtää. Sitten vaan pujotetaan nämä helmet täältä. Näin ikään. Ja sitten ne varmaan stoppaantuu tohon, mutta ne voi tunkea sitten tänne päähän, paitsi ettei sitten siihen jättää sitä ilkeitä juttua. Niin sen takia tää kannattaa tehdä tosi lyhyeksi, että ne helmet sitten mahtuu, ettei tää lähde sojottaa jonnekin toiseen suuntaan. Eli sitten lisätään vaan näitä koko ajan lisää. Tarkkaan paljonko niitä helmiä sä sinne aiot laittaa. Ja tää kannattaa mitata niinku tälläin, että jos haluu samankokoisen kuin tää, niin sit joko pitää käyttää vähän isompia helmiä, niitä kannattaa laittaa vähän vähemmän tai sitten pienempiä vähän enemmän. Ja tää on tällainen. Ja tästä voi tehdä sit vielä pitemmän, jos haluu, se on ihan makukysymys. Mä haluan tehdä sit vaan tän kokoisen. Niin sitten alkuperäisen voi avata näin. Tai no, sulle ei varmaan ole vielä tätä alkuperäistä tällaista, mutta jep. Eli sitten me voidaan koittaa tää pituus. Ja tää pituus on ihan hyvä. Ja tästä tulee nyt aika lailla se vaikein kohta. Eli toi... Niin. Eli joo, mun piti muistella itsekin, mitä mä tän tein. Eli siis... kierretään tää tästä.
tehdään tästäkin tämmönen. Ja sit kierretään tätä tähän. Noin. Sitten leikataan tää saksilla. No. Oho, mihin se tippu? Hups. Jep, tää on vähän hankalaa. Jep. Ja nyt tän voi jättää tällään, jos haluaa, mutta jos sä haluat tehdä tässä niinku siistimmän, niin mä sitten tyngän, mikä tästä jää tonne, niin kannattaa painella mahdollisimman litteeksi tähän. Näin. No ja toinen hyvä. Ja sitten voi jättää tällään, jos haluaa. Mutta mä en itse tykkää sitä, niin jos sä haluat täyttää tän ihan täyteen niinku tää, niin se onnistuu tosi helposti. Eli nyt vaan sun pitää painaa tää tosi litteeksi. Ja jos sä oot onnistu näillä, niin sä voit käyttää saksia, koska nää ei katkaise sitä niin nopeasti tai helposti. Niin näillä sun kuuluu vaan niinku venyttää tää tällään. Eiku siis laittaa pienemmäksi, anteeksi vetää. Tässä kannattaa varoa sormia. Noin. Nyt on aika pieni. Ja nyt sitten vaan tarvitaan tää loppu näillä helmillä. Eli nyt kun sä oot painellut tän tällä litteeksi, niin sinne saattaa mennä enemmän helmiä kuin tähän meni vaan yksi. Mutta nyt joka tapauksessa otetaan sitten tätä tarkentaa. Joo. Eli otetaan tää hammastikku ja tungetaan täältä reiässä sisään. Näin. Ja sit vaan isonnetaan tää reikä sen verran, ettei ne helmet pääse karkuun. Ja tää menee tänne sisälle aika hyvin sillä, että pyörittelee sitä tällä edestakaisin. Ja työntää samalla sisään päin. Jep, eli näin. Ja nyt mä huomasin jonkun pienen ongelman täällä. Nyt se tynkä taittuu tonne ulospäin siltä päänsä. Noin. Eli tällainen tästä nyt tuli tästä meidän korusta. Ja tää on tosi upea ja mä itse tykkään tästä korusta ihan sikana. Ja näitä, tän ohjeen sä löydät kans sitten näihin koruihin mun Instagram-tililtä, joka on funnykitty-lps. Ja sieltä löytyy sitten tän niin toi ohjeet ihan niinku kuvien kanssa, että miten tää voi tehdä. Ja kiitos kun katsoit videon. Ja tykkää ja tilaa kanava ja tee sun LPSille tällaisia ihania koruja. Nää on tosi söpöjä ja mä tiedän, että ne varmasti tykkää niistä. Nähdään ensi videossa. Moikka!